Moi! Moi! Mitäs me tänään tehdään? Tänään meillä tuli Kokkolasta asti vieraita. Kokkolasta asti? Kyllä, Kokkolasta asti. Missä edes on Kokkola? Mä en tiedä, mutta se on Kokkolassa. Ja nämä on ne nuoret, jotka voitti, mennään tästä, jotka voitti sen ruokataidekilpailun. Oh my god. Joo, kyllä vaan. Tervetuloa, meillä on tässä ihanat vieraat ja he ovat Lohtajan koulusta. Lohtajan koulusta. Ja tänään meillä on vuorossa kokkisota. Ja mitkä on kokkisodan säännöt, Dabi? Sä et kerro, mä kerron. Niin kerrot. Me jaetaan nämä Lohtajan koulusta olevat ihmiset kahteen ryhmään niiden essujen värin perusteella. Sitten niillä on tunti aikaa tehdä ruoka noista mysteeribokseista. Ja näistä aineksista. Kaikkia mysteeriboksissa olevia aineita pitää käyttää ja tehdään yksi suolainen ja yksi makea ruoka. Sitten vielä kaiken tämän lisäksi he saavat käyttää miklua 2 minuuttia. Ja mä en tiedä mitä miklu sit tulee tekemään siellä teidän keittiössä, mutta teidän on pakko käyttää 2 minuuttia. Saatte käyttää 2 minuuttia. Mä toivon, että sä oot hyvä. Mä oon erittäin hyvä. Okei, no se nähdään. Ootteko te valmiita? Joo! No niin! Tässä on joukkuejaot. Sinisessä joukkueessa on Niko, Mirella ja Lotta. Ja mustassa joukkueessa on Eetu, Kasper ja Netta. Onpas hyvät joukkueet molemmat. Kumpi voittaa, sen te näette kohta. Noniin, nyt me julistetaan kokkisota alkaneeksi. Aika alkaa nyt! Nyt! Liian hidasta! Ihan vaan vinkkinä, niin saa käyttää Googlea. Tässä on paperia ja kynää, jos te tarvitte. Teet sä jälkiruokaa? Mitäs sä teet? Mustikka omena piirakkaa. Mustikka omena. No joo, niin molempia piti käyttää. Okei, no. Mä en oo koskaan syönyt mustikka omena piirakkaa. En mäkään. Tässäkin Lotta vaan tekee ihan vapaalla kädellä ja ei mitään stressiä. Sininen joukkue vapaalla kädellä. Joo, eli mun muistiinpanojen mukaan sininen joukkue tekee mustikka omenapiirakkaa ja kasvissosekeittoa, mutta ne tekee aika vapaalla kädellä ja niillä ei ole tuorejuustoa käytössä. Musta joukkue tekee omena mustikkapiirakkaa ja juurespastaa ja niillä on tuorejuustoa. Kilpailua käydään, niin mä oon huomannut pientä kränää nyt näiden tiimien välissä. Että niinku ihan tosissaan tätä hommaa tehdään. Niinpä. No, et ei oo leikki. Niinpä. Tänään ei pelleillä. Ei ollenkaan. Banaanimiestä pitää käyttää hyväkseen kuin oikein. Ei mitään lautasia. Itse oikeesti. Mä luulin, että mulla laittoi mut hakee lautasia. Lautasia? Joo. Banaanimies! Musta joukkue kutsui banaanimiehen. Mikä olisi kyseessä? Kermavaahon teko. 2 minuuttia meni. Pistä alas. Mä oon aika yllättynyt siitä, että teidän piirakka näyttää niinku tolta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kädet ylös, ei saa enää tehdä mitään. Kädet ylös! Kädet ylös! No niin, nyt kun on aika loppunut, niin on aika vähän arvioida teidän ruokaa. Katsoa kummalla sihisi pannu paremmin. Ja kummalta tuli maukkaampi ruoka. Me haluttaisin ensin kutsua paikalle musta joukkue. Kiitos. Musta joukkue. Mä ymmärsin, että te teitte omena mustikkapiirakan ja juurespastan. Teille plussaa ainakin siitä, että te käytitte hyvin banaanimiestä. Kyllä. Teille mä annoin myös plussaa siitä, että teitte tosi hyvään tahtiin nämä. Noniin, Okei. maistetaanko? Normaalisti en pidä niin paljon punajuuresta, mutta tässä te saatte sen maistumaan erittäin hyvälle. Yleisesti erittäin hyvä kokonaisuus. Kyllä.
Ja mä tykkäsin, kun tuossa oli just vähän vihreätä lehteä. Se oli niin tosi nätisti tehty tämä kokonaisuus. Siirrytään jälkiruokaan. Siirrytään vaan. Erittäin hyvä. Mä arvasin, että se olisi pehmeätä. Toi niinku tosi hyvää piirakkaa. Kiitos. Voitte kiitos. olla ylpeitä itsestä. Kyllä niin voitte. No niin, sitten haluttais kutsua paikalle joukkueen numero, ei kun sininen. Myös mustikka-omena-piirakka, mutta eri tavalla, koska mustikat ja omenat ovat sekaisin. Ja kasvissosekeitto, joka taitaa olla juustoinen, jos ymmärsin oikein. Okei. Tosi hyvin saitte kumminkin hoidettu ja te olitte aika itsevarmoja siellä keittiössä. Ja... Teille pieni miinus kyllä. Siitä, että te vähän haaskasitte ton banaanimiehen. Te laitoitte sen hakemaan lautasia, jos ymmärsin oikein. Ei muuta kuin syödään. Okei, Aloitetaan teidän kasvisjuureskeitosta. Tässä maistuu aika vähän kyllä porkkana. Ei maistunut niin paljon. Ehkä eniten sit se lanttu ja punajuuri. Maistuu ehkä eniten. Ne maistuu erittäin hyvin. Erittäin siis tosi hyvältä. Hienosti Kyllä. käytetty. Seuraavaksi mennään teidän piirakkaan. Erittäin hyvä. Siis erittäin hyvää. Tää oli mun mielestä erittäin hyvän makusta. Tää oli ihan sika hyvä. Kiitos tästä. Voitte palata takaisin. Tästä tulee oikeesti nyt vähän vaikea. Nyt mennään juttelemaan hetki tonne. Aika on koittanut. Musta joukkue. Teidän pasta ja piirakka oli molemmat erittäin hyviä. Sininen joukkue. Teidän juureskeitto ja piirakka oli molemmat erittäin hyviä. Toinen päätyi vähän semmoisen arvokkaamman näköiseen ja arvokkaamman makuseen lopputulokseen. Tämän kokkikisan voittaja on... Drumroll. Sininen joukkue. Onneksi olkoon sininen joukkue. Ole hyvä, ole hyvä, ole hyvä. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Nähdään ensi jaksossa. Jossa me tehdään jotain vielä jännittävää. Superkiva. Moikka! Lohtajan koulusta. Mä voin sanoa. Jes, tervetuloa! Elikkä siis meillä on ihanat vieraat Lohtajan koulusta. Se on yhdistynyt Kokkolaan, mutta ei ole Kokkolaan. Ei se on ole Lohtaja. Lohtaja. Muistakaa. Niin, Lohjala. Lohtaja. Okei. Ootteko te valmiita Lohjan kouluun? Lohtaja. Tee mukaan. Ootteko te valmiita? Selkeästi ei. Okei. Sitten varmaan lähdetään pois. Okei.